No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tällä kertaa avataan kirjeet Arlalta ja Duelilta. Jos mun ääni vähän kuulostaa oudolta, niin on nyt tosiaan vähän kipienä. Mutta eiköhän avata. Aloitetaan tästä Arlasta. Noin. Elikkä tommonen ihan hauskan näköinen heijastin. Ja sitten tällaisia luonto plus tarroja. Ihan mukavan näköisiä. Tosiaan semmoset sieltä. Ja sitten on tämä Duelin kirje. Tyhjä. Ja täältähän tuli mukavasti näitä erilaisia tarroja. Löytyy RK Takasago Keiniä ja Iponea ja Duelin tarroja muutama. Joo, semmoset ihan mukavat tarrat tällä kertaa. Ja mä en ihan näin usein, kun on nyt ladannut, niin pysty tekemään näitä tarravideoita. Että mä teen sen mukaan, että kuin tulee kysyttyä ja saatua ja jaksaa kuvata ja tehdä näitä. Että joo. Mutta se on seuraavaan videoon ja moro.